Kuninkaalliset siskokset, olen palannut. Oi, täydellinen ajoitus. Niin on, me antaudumme. Ei, te antaudutte tai... Hetkinen, mitä sanoit? Puhun nyt suoraan, Chrysalis. Me rakastamme alamaisiamme, mutta prinsessana olo on kokopäiväinen työ sekä todella stressaavaa. Emmekä ole lomailleet vuosikymmeniin. Emme voi pitää edes kahvitaukoa ilman, että jokin suuri katastrofi keskeyttää sen läpi laavapaa-aikamme. Joten olisi aivan ihanaa, jos voisit siepata ja tunkea meidät niihin mukaviin koteloihimme joksikin aikaa. Ahaa. No, älä vain seisu siinä. Ai, selvä. Hei, voisitteko vangita Twilightin ja hänen ystävänsä myös? Olen varma, että joku pelastaa meidät ajallaan, mutta haluan tämän kestävän. Sen pitäisi olla helppoa. Twilightin linnassa ei ole minkäänlaista puolustusmekanismia. Te kaksi viette kaiken hauskan tästä.